Siinä hanska. Siinä on hanska. Siinä hanska. Ota siitä hanskasta kiinni. Hanskasta kiinni. Hyvä. Oi, hyvä. Pääskö irti? Pääskö irti? Noniin, hyvä. Noin. Hienosti, noin. No joo. Ohoho, hieno pieni mies. No hienosti toit. Hienosti toit. Taito. Oi, miten mahtava mies. Onko tänne? Onko sulla aarre? Onko sulla aarre? Oi mikä ihana hanska. Mikä ihana hanska. Ai vitsit. Mihin se meni? Huomasitko sä? Sä et huomannut mihin se meni. Oi pentu. Mainio jätkä. Mainio jätkä. Joo. Syöksää sen. Mikä siellä kolis? Mikä? Mikä kolis?